Tässä on Tamagotchi-huijaus. Ensin tarvitset 2 kappaletta Tamagotchi Music Staria. Ja niiden molempien pitää mennä infrapunakuvakkeeseen. Se on tuo sydän. Nyt meni ohi. Näin. Sitten toinen valitset Music Starin molemmilla. Sitten Present molemmilla. Sitten toisella valitset Give, vaikka tällä punaisella. Ja toisella Take. Toinen jää Standby-tilaan ja toinen valitsee itemin. Paras item on meidän mielestämme Guest tai joko tällainen Tama Battery. Mutta myös se temppu onnistuu myös ruuilla. Näin. Eli siis ja laitan se pakettiin. Ja sitten laitan ne tälleen vastakkain. Tällä painetaan. Tällä punaisella. Nopea heilautus tänne. No niin, nyt ei onnistunut uudelleen. Kun tulee file, aina tämä ei onnistu. Ei meiltäkään. Kun tulee file, niin tämä ei haittaa, niin sitten taas standby-tilaan. Ja sitten toinen painaa. Ja sitten nopea heilautus pois. Ei taaskaan onnistunut, mutta ei haittaa. Se ei onnistu aina, se on aika vaikea temppu. Sitten standby-tilaan ja pitää odottaa hetken aikaa. Tuli taas file. No, tässä voi mennä koko päivä, mutta eihän sano. No niin, katso, tämä jäi connect-tilaan ja tämä tuli tälle, vaikka tämä ei edes ole vierailussa sillä. Eli siis tälle jäi Tama-batteri, eikä tämä menettänyt mitään. Ja sitten tämä sai Tama-batterin ilmaiseksi. Ja temppu ei ole helppo, mutta se vaatii harjoitusta. Ja se toimii! Se toimii! Ja jos et usko, niin koittakaa vaikka itse. Moikka!